kova luistelija ja mä vedän oikeaoppisen laitataklin tonne noin. Tuo on ihan sairaan helppoa. Mä voin näyttää sen. Hui jumala. Noniin. Nyt lähtee. Oho, se poltti meni liikki, pistä pausen. Joo, mulla eli nyt on taas tutoriaali kuinka vetää tää kenttä ympäri. Mä vedän sit tohon asti, niin laittaa sit pausen. Tai mä sanoin sitten erikseen, jos sattuu. Kisattu, kun mähän on pro. Joo. Mä en oo mikään Jonne, kattokaa nu oikeesti. Nee, toi on Jonne! Kuva tota? Ja toi! Mitä mä oon tehnyt? Toi on Jonne! Ah!